Kulahko Lotti laulume. Mummelas tal on ruohte, keessilä ja joo nurhki tuohkin, vaikka aina ko mutuohkin vel, toppehan oit no muotta. Lähkon juurtilan maihton aikko tahka luomus. Lähkon plaanen mehty tuurai. Tässä on tolla kattai kanske. Sata uakkuseammas. Vai lähkon ohtsan jo vuojataan piktasa karvisin. Tässä on jaurikattai. Vai aikoko lohka kirji, manni kärkän, tal talvi aikke. Vai lähkö manna ja miessä märkkumitta, lähkö niipio, satsukasas. Otne, sami manna kulttuuri kohtas päällä titkive musiikkapottu. Tän musiikkapottus läh melte, tjähpes, saab melajat. Ja juokkehas puktaa tän musiikkapottui, laulaka tai luodi. Muitte laulusta ja joika faarus. Tän musiikkapottu saahta vielä aitnit Sami Manekulturkoutetja Facebook-siittus tai sametikki nähtä siittuin. Mutta täällä jääräko kultalit ja joikkastit tai laulestit. Lotti kuin kilvalit. Kulahalle. Hei, mulla on kova lase Jouna Larsina Marhelle ja ne mun aikuun laulut kekkara alkako kauna puhat. Taave piekka meras le toppe jaka maas le muito cha oden jälkä pika chan. Tas kodan johas kauna puot. Ja tän joka tjien jalu toppe vuorteet. Vasta tussa puot puok tjuji ni tjien jali. Mun varu hevonemes fal. So laulu taita kehkulleet ja laulakin lähtsä podaa. Mun joka tietomas palat tuosta ko tänin kauna viit. Taave piekka meras le toppeni. Käs le muito chat, pade ruekto pika chan. Te kauna puot. Kesi suuvam. Viermiit suapum. Kuolläs chaasit. Jottein luetum. Viermiit ohtan kuolustam. Kiechän käikko. Jonan val. Vuortam ja vuortam ja vuortam. Te kuovam. Kyölli. Nuppe. Kolmat, neljät. Viivät. Kuudat, chitsat. Käytsät. Kuttim kuolit. Nunnun nuut. Käsiö suvan viermit suopum, kuollas chasit jottein luetum. Viermit ohtan kuolustam, kiechän keikko chonam väl.
Käsil suvan viermit suopum, kuollas chasit jättäin luotum, viermit ahtan kuolustam. Kiechan keikko chonambal, vuortam ja vuortam ja vuortam te kuovam ja kyölli nuppe kolmat mieljat. Viivat, kuuvat, chitchat, käytsät, kuttim kuolit, kuttim kuolit, nun nun nuu, nuut. Tääl viermas tällään. Ja mun aikkun lauluhti siitä ofta laulaa. Ja mulla on tänne laulaa jo männän härjänän kullat. Ja tällä soometin kun juolihtan. Ja tällä tai erinomais äikki mun kutkalan saattan olla olla rohtuus. Millä nuolu päässän olomuisista johti mai läven. Mutta olla hirmas soomahti. Latakkar puori hasto äikki tuimma. No musiikkala herma puere. Ja soomäs äike kollu. Ja vai mun saattasin lauluhti kiitä no mun teos tarpposan gitarra. Ja hästä hihtä, jos mun juurtasan huikarra sitten. Ja te parkkan. Ke? Nähtän leivuas. Ja
Hästä laul poirre, että mun slyftsi maittai mikrofona. Ja jatka liikusta tässä. Mutta tämä lyftsi on soma tjoja tällä, jos lyftsi vielä skihpärä täppäin on. Mä osan, jos mun juurtas on tankke huikarra sinun. No. Puhataan, jos on mun ja tehkä okta skiivir. Ke? Oja, tää on tähleet. Täällä mä aaslet. Täällä aippa tohkella salme. Ja... Kalta juolosivel muhtin tjojahi vähän rumppui, valitsi vähän ritmata musiikkas. Nää mun iskan. Jää! Tää on tän leek. Täällä majaaslat. Hiiä takkella nu verra salmi. No joo, häs mitäl alkatit. Tammun verten teus vielä muitteli, että mä ja mun aikon laulut. Tai mä ja mii aiku laulut. Mutta tällä okta laulamaan mulla on ahpan jo männän. Ta kauno takker kirkkis ja skerrusko suua suua suu. Ja tän laulaa nammala tivrit. Ja tahti uske muistella tivripirra. Skurras kurras kahtjas häyni kolla räädi. Tjoikka muir hihta horra varra verra. Ulu puru vevsis pähtsä käske mulle. Pihki läpkis luhte paika loita luhtsu. Skillas kurras kahtjas häyni kolla räädi. Kaatjas jäyni kodärädi. Tjoikka muir hihtä, hurra porra verra. Ulu puru vevsis pähtsä käske polta. Tihki läpkis luhte, paikka laita luhtsus. Killas kurras kaatjas jäyni kodärädi. Pukit. Mun nam li Tiina. Tämä on juurtem leut ja tiit nokam leut, kun mun lämm töijäm saamnuuri tjäppuot päiväväras. Tät musta muu putsui pirre, tät on nam li pussmas jortmas. Muu jäijän putsuu tuot rast lee, järäs on mukaan tait jee. Mun jästäät lastea vämtön. Tästä ummu jortte peitson. Koksaksa pikaua seits puot. Limmosasta tjärjai vuot.
Aitu puknoram tavu eitam. Huottast liepet karrahom. Läsa toijam kutna uatön. Tost omu epet jorte viissau. Muijijam putsu tuot rastli. Keres omu ka on tait jie. Mun jistert loste avamtön. Tost omu jorte peitson. Kosaksa pikaus seits puat, limosesta tjärjai vuot. Aitu puknoram tavu eitam, hottest liepet kärrehoam. Läsa toijam kutna uatön, tost omu epet jorte viissau. Puore päivi puhkaje, mulle on Inka-Maaret ja mulle on tappe Kaarasavonis Eeret. Ja mulla on hui ilus, kun mun pääsen digitaal tuolla unna luohtepottoja. Mulla on manna vuodarajis liihkon juoikat ja laulut. Napa ne on? Laavekon juoikat tai laulut. Joo, tankal jahkan ton takahtan. Ja millä hui tehallas? Muistit lähtemis juhke ohtas lämmin iätsämme jäätnä, missä maittai iätsämme vuhki, muot, mi juoika tai laulut. Tällä olle ernomas. Ja mus läväs kova, man muu oppa elle makretalle maalle muje. Ja mihän kalka farkka harjalla tän odda luodi ja dan luodi nammale ko kidda pohtan le ja oi ni betko dan lotti mis on lotti tieli juodale ja reussat ja reussa han skäika. Ja teuske kovaa se päiväs, mi likkemin, tuottarat. Ja tasto tappelen uppireussat. Ja tele teuske lavvorikki, tahja lavvu sahtamaittai lähkit. Ja toppelamaittai tolla. No, että tää on kovaa pirralle, että pohtevas luohtimammi kalka juoikat. Ja tän sahti pet alkos kuldalit, kun mun joikkan tän luodi. Ja luodi nammahan lei, ko kiddaa pohtan le. Ja da mannana. Hei on lolle le lolle loiloillaan, lei ole lolleillaan. Hei on lolle lolle loiloillaan, lei ole loiloillaan. Hei on lolle jo lolle loiloillaan, lei jo loiloillaan. Hei on lolle lolle loiloillaan, lei jo loiloillaan. Mie, tie hiilen nu vaattis. Ihan. Ja täällä karkka tommissa arvaa mieltä ja mii juoika farolaka. Sämä mii kehtsälit. Joo, mikä tjallit? Hei ja lolle lolle loiloillaan, lei on loiloillaan. Hei ja lolle lolle loiloillaan, lei on loiloillaan. Hei ja lolle loiloillaan, lei on loiloillaan. Hei on lolle lolle loiloillaan, lei ja loiloillaan. Nie, ja jos mi valti oktiveltien luodi. Sämä mi tahkahnu. Joo, mi valti oktiveltien luodi. Ja mun saavan ti harjahalla pettään luodi. Ja otsu pehtit nauttasi, maittai ja kidas ja ko ellin elaska. Ja tämä mi valti vielä oktiidan luodi.
Hei on lollele lollelan, loillan löi on loillelan. Hei on loloin lololo, loillan löi on loillelan. Hei on lolle on lololo, loillan löi on loillelan. Hei on lolle lolelo, loillan löi on loillelan. Huujolu kiihtuu mun päällis ja mun kiihtaan tiin, ko särväpeit mieltä taas alan mun onnan luohte bottoji. Mun saavan puohkaitte pori käsi vuotta seemi ja mun saavan ahte puohkat juiket. Porgan teku halitaan.